Tervetuloa pääsiäisen urheilulauantai-lähetyksen pariin. Tänään meillä on ohjelmistossamme keilailua sekä tietenkin NBA-koripalloa noin kello 16.30 alkaen. Mutta ensin keilailuun. Helsingin Tallin keilahallissa heitetään pääsiäisviikonloppuna 18-vuotiaiden Euroopan mestaruuskilpailut. Suomella on puolustettavanaan 2 vuoden takaisesta Belgian EM-kilpailusta 6 mestaruutta 8 sekä 2 hopeamitalia. Seuraavassa pääsette seuraamaan 3-mieheskilpailua, jota selostaa Hannu-Pekka Hänninen. Nuorten EM-kisat järjestetään nyt 12 kerran. Edelliset kisat pidettiin 2 vuotta sitten Belgiassa ja ensimmäiset 22 vuotta sitten Lontoossa. Tällä kertaa kisoihin osallistuu kaikkiaan 139 urheilijaa 14 eri maasta. Ruotsi on kahminut vuosien kuluessa eniten mitaleita. Mestaruuksia sinikeltaiset ovat kahmineet peräti 41, kun muut maat ovat yhteensä saaneet niitä vain 29. Suomi on Saksan jälkeen nuorten EM-kisojen 3. menestynein maa 7 mestaruudella. Ensimmäisestä päivästä lähtien kisojen tunnelma on ollut poikkeuksellisen välitön ja kotijoukkueen kannustus mahtavaa. Eilen ratkaistiin sekä tyttöjen että poikien parikilpailu. Tyttöjen kisavoitto meni Iso-Britanniaan parille Joanna Harris, Gemma Burden. Suomen pari Maarit Pulkkinen Heidi Larnia sijoittui 6. Poikien parikilpailussa suomalaista ennakkoon odotettiin eniten Sami Konsterilta ja Panu Nurmilolta. Konsteri keilasi 6 sarjaan tuloksen 1224 eli 204 pisteen keskiarvolla. Konsteri paikkasi muun muassa tämän 2- ja 10-keilojen muodostaman reijän. 6 sarjan jälkeen Konsteri on henkilökohtaisen kilpailun 13. Nuorten joukkueen kokeneen keilaaja on Panu Nurmilo, joka jo 2 vuotta sitten voitti Brysselin EM-kisoissa trion kultaa. Viikko sitten hän keilasi SM-liigan pronssille seuransa Porin Giantsin joukkueessa. Täydellisen 300 pisteen keilasarjan Panu on heittänyt 2 kertaa. Eilen Panu oli parhaimmillaan 2 ensimmäisessä sarjassa, ensin 244 ja toisella 257 pinnaa. 6 sarjan yhteistulos oli 1300 eli keskiarvo 216,67. Henkilökohtaisessa kisassa Nurmilo oli eilisen jälkeen 3. Suomalaiset johtivat parikisaa vielä 3 sarjan jälkeen, mutta hyytyivät lopulta 4. 3 pinnaa Ruotsin kakkosjoukkueelle hävinneinä. Kisojen yksi kokeneimmista heittäjistä on Ison-Britannian Paul Delaney, joka viime vuonna sijoittui aikuisten EM-kisojen singlen hopealle Malmössä. Parikilpailussa hän heitti 6 sarjaan 1333 pistettä ja nousi parinsa Paul Carterin kanssa hopealle. Henkilökohtaisessa kisassa Delaney on 6 sarjan jälkeen 2. Eilisen päivän parhaasta tuloksesta vastasi Ruotsin Joakim Östman. 4. sarjassa hän sai armottoman kaatoputken päälle. Hän on onnistunut kerran elämässään heittämään keilaajan unelmasarjan 300 pistettä. Nyt kaatoja tuli 10 putkessa. Eikä nuorukainen vaikuttanut lainkaan kipsaantuvan, kun 2 heittoa oli jäljellä. 11. heitto jättää kuitenkin keilan numero 7 pystyyn ja paikolla Östmanin sarjaksi tulee 289 pistettä. Östman johtaa myös henkilökohtaista kilpailua pistein 1340. Parinsa Mikael Alkvistin kanssa Östman voitti eilen parikilpailun 26 pisteen erolla britteihin. Eilispäivän aikana tehtiin kaiken kaikkiaan 9 uutta nuorten Euroopan mestaruuskisojen ennätystä ja nyt pojat ovat aloittamassa toista 3 sarjan blokkia tässä triokilpailussa ja ensimmäinen 3 sarjaa on jo heitetty ja johtopaikan on kisassa ottanut Ruotsin kakkosjoukkue, jossa heittävät Martin Larsson, Tobias Karlsson ja Mikael Larsson. Ja heidän yhteispisteensä ovat 1998, mikä 3 sarjaan kullakin antaa keskiarvoksi 222 pinnaa. Eli kaikki 3 ovat heittäneet 3 sarjaa, joten tämä luku jaettuna 9
antaa 222 keskiarvopinnaa. Ison-Britannian ykkösjoukkue Paul Carter, Harry Langham, Paul Delaney on toisena. Irlannin ykkösjoukkue on kolmantena. Hollannin kakkosjoukkue neljäntenä ja Suomen ykkösjoukkue Mikael Oivo, Jarno Marjakangas, Sami Rauhaniemi viidentenä ja Suomen kakkosjoukkue Janne Kyllönen, Sami Konsteri, Panu Nurmilo kuudentena, mutta jo yli 200 pistettä jäljessä Ruotsin johtavaa ryhmää. Ja henkilökohtainen kilpailukin on muuttunut sitten eilisen jälkeen. Paul Delaney, Iso-Britannia, on siirtynyt kärkeen. Hänen yhteispisteensä 9 sarjan jälkeen ovat 1963, eli keskiarvo hänellä 218,11. Hollannin Gerard Winstra on toisena. Sitten Tobias Karlsson, Martin Larsson, Mikael Pettersson ruotsalaisilla vahva miehitys. Ja sitten 6. ja 7. suomalaiset Panu Nurmilo ja Janne Kyllönen. Ja eilisen jälkeen johdossa ollut Joakim Östman on pudonnut 8. Triokilpailun 4. sarja on edennyt niin, että joukkueet ovat heittäneet 3 ruutua täyteen. Ja Ruotsin joukkue Martin Larsson, Tobias Karlsson, Mikael Larsson on ottanut jo 30 pistettä lisää keulaa Ison-Britannian joukkueeseen ja kaikilla heidän heittäjillään on nyt kaato alla. Joukkue on myös järjestänyt uudelleen heittojärjestyksen. Tässä nimittäin Tobias Karlsson, joka jo oli parikilpailun 3. heittää ensimmäisenä ja hänellä on kaato alla ja tällä paikalla hän jatkaa puhdasta peliä ja 3. ruutuun hänelle merkitään 60 pistettä. Tobias Karlsson on heittänyt 2 kertaa 300 sarjan ja siinä heitti sitten Ison-Britannian Langham, joka 4. ruutuun saa kaadon ja hänellä on tupla alla, joten britit yrittävät sinnitellä, kun sitten tulee vuoroon Mikael Larsson ja hänkin heittää sinne kaadon, joten hänellä on nyt 3 pötkö eli jono, kun Delaney, henkilökohtaisen kilpailun johdossa oleva Iso-Britannian heittäjä, tempaisee hänkin kaadon tähän joukkueensa 4. ruudun päätteeksi ja heillä raskaat pinnat ovat nyt 10. Ja ruotsalaiset, kun heidän ankkurinaan heittää Martin Larsson, jolla on kansainvälistä menestystä, hyvinkin heittää myös 3. perättäiskaatonsa ja nyt raskaat pisteet on Ruotsilla 15, joten eroa on tullut 50 pistettä lisää tässä 4. sarjan alkuvaiheessa Isoon-Britanniaan, joten Ruotsin kakkosjoukkue menee hyvää vauhtia kohti trio-vitaleita. Suomen kakkosjoukkueen Janne Kyllönen on nyt heittovuorossa ja hyvin puree hänen pallonsa tuonne ykkös-kolmos kasvuun ja näin hän saa toisen perättäisen kaatonsa ja Kyllösen sarja on muutenkin mukava tässä 4. sarjassa. Kyllönen heitti 3 ensimmäiseen sarjaan ensin 183, 218 ja 201. Ja sitten vuoroon Sami Konsteri, joka eilen oli siis yhdessä Panu Nurmilon kanssa parikilpailun 2. Ja Konsterikin tiputtaa hyvin pallonsa ykkös-kolmos taskuun, joten Suomen kakkosjoukkue on nyt nousussa 6. tilaltaan. Ja on ottanut jo tuon Suomen ykkösjoukkueen Mikael Oivo, Jarno Marjakangas, Sami Rauhaniemi kiinni. Ja tässä sitten Panu Nurmilo. Konsteri heitti aamupäivällä ensin 191, sitten 226 ja 195. Panu Nurmilo 180, 189 ja 200 ja nyt siis 4. sarja meneillään. Ja Suomen kakkosjoukkue on hyvässä vedossa, kun Nurmilokin ottaa hienosti kaadon, joten tämä ryhmä on kovaan tulossa 6. sijalta ylöspäin. Aamupäivän 3. sarjan jälkeen 3. kipusi Irlannin ykkösjoukkue, jossa heittävät tämä mies Kevin Fox, Aaron Meyland ja John Gibson.
Fox heitti aamupäivän kolmeen sarjaan 197, 233 ja 225, joten 655 yhteensä. Ja Irlanti oli 57 pinnaa jäljessä Ruotsin johtavaa kakkosjoukkuetta. Fox on heittänyt 3 kaatoa juuri peräkkäin, kun ollaan 8. ruudussa, mutta nyt jää yksi keila sinne pystyyn. Puutoskeila on pystyssä ja näin Fox joutuu paikkaamaan, mutta Irlannilla olisi ollut mahdollisuus kaventaa parikymmentä pinnaa ruotsalaisten etumatkaa, mikäli tässä nyt olisi syntynyt kaikilta tai syntyisi kaikilta 3 kaato, mutta kun Fox aloitteena jo joutuu paikkaamaan, niin ruotsalaiset pitävät tuon etumatkansa. Tosin ruotsalaisillakin hieman tässä loppuvaiheessa peli takkuilee ja siitä erinomaisen näyttävästi Kevin Fox paikkonsa suorittaa. Paras sarja kautta aikojen Foxilla 288 ja 3 sarjaan 715. Toisena heittäjänä irlantilaisilla on Aaron Meyland. Vain 159 aamupäivän ensimmäiseen sarjaan. Sitten hän paransi 215 ja 3. sarja 228, joten hänkin on 3 sarjan jälkeen parivauhdissa 602 pinnaa. Joutuu nyt kuitenkin hetken aikaa odottamaan, kun vakka laitetaan sinne uusiksi. Pienet pyyhkäisyt palloon ja sitten heittämään. Joka tapauksessa Irlanti on ohittanut nyt jo Ison-Britannian ykkösjoukkueen. Sen verran kovaa tahtia tässä 4. sarjassa irlantilaiset ovat pitäneet. Näin lähtee Aaron Meyland ja hänen heittonsa, mutta ilme kertoo, että ei aivan nappiin mene ja hänellekin jää tuo puutoskeila pystyyn. Meyland on syntynyt vuonna 1977 ja hänkin on onnistunut keilailuurallaan kerran tekemään täydellisen 300 pinnan sarjan. Ja sellainenhan eilen täällä oli parikilpailussa lähellä, kun ruotsalainen Östman linkosi 10 perättäiskaatua, mutta sitten 11 jäi seiskakeila pystyyn ja hän paikkasi sen ja sai 289. Ja näin paikkaa myös Aaron Meyland tämän 8. ruudun heittonsa ja irlantilaiset pysyvät joka tapauksessa selkeästi Ruotsin takana. John Gibson on heidän ankkurinsa ja aamupäivän tulos olikin sellaista, että mies sopii tai poika sopii hyvin ankkurin paikalle. 2-2-3 ensimmäiseen sarjaan, sitten 2-3-1 ja 2-2-7, joten tasaista jälkeä ja 3 sarjaan 6-8-1 eli 81 päälle parin, joten hienoa työtä ja jättää tällä kertaa kuitenkin sitten tuollaisen 3 siivekkeen, jota joutuu paikkaamaan. 3., 6. ja 10 keilat muodostavat tämän siivekkeen, jota Gibson joutuu paikkaamaan, joten hieman tähän 8. ruutuun irlantilaisten takaa jo hyytyy, mutta paikka onnistuu ja irlantilaiset pysyvät tiukasti mitalin tuntumassa. Niin on heitetty sitten 4 sarjaa tätä poikien triokilpailua ja 2 sarjaa vielä jäljellä. Ja Martin Larsson heitti parhaan ruotsalaistuloksen 2-2-4. Tähän 4. sarjaan siirtyi myös henkilökohtaisen kilpailun kärkeen ja vankisti ruotsalaisten johtoa kärjessä. Se on nyt 48 pinnaa Irlantiin, joka siis nousi ohi Ison-Britannian kakkoseksi. Hollannin kakkosjoukkue on 3. Iso-Britannia tippui 4. ja Suomen ykkösjoukkue on 5. Se on 163 pinnaa ruotsalaisia jäljessä ja Suomen kakkosjoukkue 195 pinnaa kärjen takana, joten suomalaisilla ykkösjoukkueella 57 pistettä pronssiin
Suomen kakkosjoukkueella 89 pinnaa pronssiin. Ja tässä Ruotsin joukkueen tyytyväinen valmentaja. Trio-kilpailussaan heitetään siis 6 sarjaa, kaikki 3 heittäjää 6 sarjaa. Ja nyt Irlannin aloittaja Kevin Fox, joka on heittänyt mainiosti tämän 5. sarjan. Hänellä on tiukka kaatojen pötkö tuolla alla ja ottaa 4. perättäiskaadon. Ja Irlanti on kaiken kaikkiaan nyt noussut kärkeen tässä 5. sarjassa. Ja ero on tällä hetkellä Ruotsin kakkosjoukkueeseen 45 pinnaa, joten irlantilaisten peli sujuu hienosti. Aaron Meyland aloitti tämän 5. sarjan 4 kaadon putkella. Nyt hänellä on tuolla paikkoja alla, mutta joka tapauksessa Meyland on, kuten myös Fox, tiukasti yli parivauhdin. Ja tällä tavalla Hento Meyland lähettää pallonsa ja sekin osuu taskuun ja sieltä kaato, joten irlantilaiset vahvistavat omaa asemaansa. Ruotsalaiset tuossa naapuriradalla parantavat sen verran, että eroa on tällä hetkellä faktisesti 35 pistettä, kun nyt tulee sitten John Gibson, irlantilaisten ankkuri. Kerran 300 täyden keilasarjan tai täyden sarjan heittänyt. Ja tällä kertaa jää sitten paha reikä siihen 4. ja 5. 4 ja 9 keilojen muodostama reikä, jota Gibson joutuu sitten paikkaamaan. Tässä näemme vielä 4. ja 9 keila jäivät sinne pystyyn. 9 keila oli kyllä lähellä toisen keilan kilkkauksesta kaatua. Ja tässä näette hienon suorituksen, jolla Gibson pitää irlantilaiset tiukasti kisan kärjessä, kun 5. sarja on etenemässä kohti loppuaan. Tämä oli hieno suoritus Gibsonilta, joukkueensa ankkurilta. Irlantilaisilla on syytä tyytyväisyyteen, sillä Kevin Fox heidän aloittajanaan triokilpailussa heitti parhaan sarjan 5. ruutuun 2.47. Ja kun muutkin tulivat pari vauhtia, niin Irlanti nousi nyt Ruotsin edelle ja ero on 23 pistettä. Ruotsin kakkosjoukkue siis toisena, Hollanti 3, Iso-Britannia 4 ja Suomen ykkösjoukkue 5 ja Suomen kakkosjoukkue 6. Joten tiukka taistelu Irlannin ja Ruotsin kesken käydään nuorten trio Euroopan mestaruudesta. Näin lähtee Ruotsin Tobias Karlssonin pallo ja se osuu oikein kunnolla tuonne ykkös-kolmostaskuun ja tuottaa tässä 6. sarjassa sen 5. ruudussa Karlssonille kaadon. Ja kun hänen maanmiehillään sekä Mikael Larssonilla että Martin Larssonilla molemmilla on 4 kaadon pötköt nyt 4 heitetyn ruudun jälkeen, niin ruotsalaisten asemat ovat erinomaiset. 55 pinnaa Ruotsi on nyt edellä Irlantia. Siinä jää kuitenkin 1 keila pystyyn nimenomaan Mikael Larssonilta, joten ruotsalainen joutuu paikkuun hommiin. Irlantilaiset ovat saaneet todeta tässä 6. ja viimeisessä sarjassa, että ruotsalaiset osaavat venyä aina tarpeen tullen. Ja näin lähtee Mikael Larssonin paikko. Hänellä oli siis 4 kaatoa tuossa alla, joten ruotsalaisittain tilanne on erinomainen. Ja sitten seuraavaksi tuleekin heittovuoroon Martin Larsson, joka vielä 10 sarjan jälkeen oli henkilökohtaisen kilpailun kärjessä pistein 2151, mutta nyt kun on heitetty 11 sarjaa, Paul Gillane, Ison-Britannian heittäjä, on siirtynyt kärkeen 2391 ja 10 keila jää tällä tavalla myös Martin Larssonilta pystyyn, joten ero on tälläkin hetkellä 55 pinnaa ruotsalaisten hyväksi. Martin Larsson on siis Ruotsin triomiehistön ankkuri ja 10 keila paikkohomma onnistuu ja tällä tavalla ruotsalaiset ovat 45 pistettä edellä irlantilaisia.
Irlantilaisille on virinnyt vielä pieni toivonkipinä, kun Kevin Fox aloittaa heidän 6. sarjansa 7. ruudun. Siinä kuitenkin kolmoskeila jää pystyyn, sillä 7. alkuun Tobias Karlsson teki missin ruotsalaisten sarjaan, joten tällä hetkellä ero, kun heitetään siis 7. ruutua 6. ja viimeisessä sarjassa, ero on 35 pinnaa, joten tämä Foxin paikko, kolmoskeilan paikko, se on erittäin tärkeä, ja kuten huomaatte, Fox on vasureita, heittää siis vasurilla ja tyylikäs kova saatto, ja keilapallo puree tuolla keilapöydällä niin, että kolmoskeila on paikattu, ja tällä tavalla irlantilaisten mahdollisuudet vielä elävät jonkinlaisena, riippuu nyt siitä millä tavalla Aaron Meyland ja John Gibson saavat pelinsä pyörimään. Meyland heitti 5. sarjaan 2.35 ja Gibson heidän ankkurinsa 2.13, kun ruotsalaiset Karlsson heitti 2.56. Martin Larsson 184, samoin Mikael Larsson 184 tuohon 5. sarjaan, ja näin Meyland ja melkoinen ryhmä jää sinne nyt pystyyn. Ja saman tien kun irlantilainen joutuu paikkuu hommiin melkoisen vaikean ryhmän kanssa, ero jälleen kasvaa ruotsalaisten hyväksi. Meylandilla on nyt tiukka paikka. Tämä on yksi tämän kilpailun ratkaisuhetkistä, mikäli tässä nyt jää sitten keiloja pystyyn, niin heikot ovat irlantilaisten asemat, ja sieltä jää yksi keila. Neloskeila jää tuonne pystyyn lopullisesti, ja ero on tällä hetkellä 47 pinnaa ruotsalaisille, mutta nyt vielä John Gibson, irlantilaisten ankkuri, 7. ruutuun, ja jos hän nyt pystyisi sitten vielä irlantilaiset kääntämään. Gibson on pelannut tämän viimeisen sarjan paikkopeliä, mutta nyt ottaa sitten kaadon, joten pientä lohtua, miten ruotsalaiset tähän vastaavat. Ruotsin ryhmä on rynnistänyt 57 pinnan johtoon, kun heidän ensimmäinen miehensä aloittaa 8. ruudun 6. sarjassa Tobias Karlsson, mutta vasemmalle puolelle jää tiukka siiveke, jossa ykköskeila, kolmoskeila, nelos- ja seiskakeila ovat pystyssä, ja tätä siivekettä Karlsson paikkaa ja ottaa hyvin kaikki pois, joten ruotsalaisten asemat edelleenkin vankat, ja tällä tavalla Ruotsi osoittaa, että se pitää edelleen tiukasti asemansa parhaana juniorikeilailumaana Euroopassa. Ruotsihan on kaikkina aikoina kahminut eniten todella kultamitaleita, enemmän kuin muut maat yhteensä näissä nuorten mittelöissä, jotka todella ovat alkaneet vuonna 1972 Englannista Lontoon kisoista. Ja nyt Mikael Larsson, joka 76 syntynyt opiskelija, ja Larsson lähtee heittoonsa, ja tällä kertaa tiukka reikä, jota hän joutuu sitten paikkaamaan. Kolmoskymppikeilat ovat siellä pystyssä, ja Larsson lähtee sitä paikkaamaan. Ruotsalaisten etumatka on edelleen 55 pistettä, ja tässä jälleen erinomainen näyttö ruotsalaisten venyvyydestä silloin kun tarvitaan. Mikael Larsson paikkaa nätisti tämän kolmoskymppikeilan keilojen muodostaman reijän. Henkilökohtaisessa kilpailussa Tobias Karlsson on noussut kakkoseksi, ja Martin Larsson, joka johti vielä edellisen sarjan jälkeen, on nyt kolmantena 2335 pistettä. 214,91 on 11 sarjan keskiarvo, ja näin lähtee Larssonin heitto, ja se tuottaa ruotsalaisille kaadon, ja nyt alkaa olla kyllä ruotsalaisten toinen Euroopan mestaruus jo sinettiä vailla. Parikilpailussahan Joakim Östman ja Mikael Ahlqvist ottivat Ruotsin ykkösjoukkueella kultaa heittäen 214 pinnan keskiarvolla.
tuloksen 2568. Uuteen sarjaan Ison-Britannian Paul Carter, Paul Delaney olivat hopealla ja Ruotsin kakkosjoukkue Tobias Karlsson ja Mikael Pettersson olivat pronssilla, joten Tobias Karlssonilla on jo pronssia näistä kisoista. Ja nyt tähtäimessä kulta, 9. ruutu siis meneillään. Ja näyttää siltä, että Ruotsi pitää vankasti asemansa hyvin taskuun uppoaa jälleen Karlssonin pallo. Näin ruotsalaiset vankistavat asemaansa kärjessä, koska irlantilaiset tuolla reunimaisilla radoilla eivät ole nyt pystyneet vastaamaan ruotsalaisten loppuvetoon. Ruotsalaiset aloittivat siis tämän 6. ja ratkaisevan sarjan tosi mahtavasti. Sekä Mikael että Martin Larsson molemmat heittivät 4 kaatoa peräkkäin alkuun. Nyt hieman keskeltä uppoaa pallo. 3. ja 6. keilat jäävät pystyyn tällä kertaa Larssonilta, mutta jos mies paikkasi edellisellä kerralla tuon reijän, niin kyllähän tästäkin helposti selviää 2 keilan ryhmästä ja selviää. Raskaiden pisteiden mukaan suurin piirtein 50 pinnaa ruotsalaisten johto, kun ollaan siis 9. ruudussa. Ja heidän ankkurillaan Martin Larssonillahan on 3 kaadon pötkö alla, joten Martin Larsson on mies paikallaan joukkueensa ankkurina. Ja tuleeko tästä 4. perättäiskaato? Tulee! Ja ruotsalaisten johto 63 pistettä, joten Euroopan mestaruus on sinettiä vaille valmis ruotsalaisten kaulaan pujotettavaksi. 10. ja viimeinen ruutu on lähdössä ja Martin Larsson siis joukkueensa ankkurina heittää viimeiset heitot. Tobias Karlsson on vaihdettu avaajaksi. Vuonna 1976 Hudiksvallista kotoisin oleva opiskelija Tobias Karlsson lähtee viimeiseen ruutuun tässä poikien triokilpailussa. Irlantilaiset pystyvät jonkin verran omaa otettaan myös kiristämään. Alkaa siis viimeinen ruutu, mutta siellä heidän aloittajansa Fox ei saanut ainakaan kaatoa. Ja näin Tobias Karlsson 10. viimeinen ruutu, joten Euroopan mestaruus voi vain vahingossa vielä mennä näiden poikien käsistä irlantilaisille. Ja Ruotsin valmentaja katselee tyytyväisenä taululle. Ja ruotsalaisten johto tässä vaiheessa, kun neloskeilan paikkuu edessä Karlssonille, ja mikäli hän saa tämän pois, 1 ylimääräinen vielä tähän 10. ruutuun, kuten tuleekin.